Pakko myöntää, että pikkusen jännittää ne kovat kuohut. Mä oon jänskyttänyt oikein. Läsä Koski odottaa meitä. Ihan pitkä reissu. Eero, sulta puuttuu vesi. Vesi puuttuu. Niin onkin. Vähän tää istuma-asento on nyt vielä. Tää vähän kurjeta. Joo, selkä nojaa niin huonosti. Aika näppärästi kääntyy tää vekoti. Virtahan lähtee viemään muuten. Takaperin koskee. Tuntuu, et vie hirveetä vauhtia. Joo. No. Päästäänpä kuitenkin nopeasti pois. Joo. Pakko myöntää, että pikkusen jännittää ne kovat kuohut. Ei, mitäs siuta voi? Mites siuta voi ne jännittää? Yksi juttu on se, että miten minä pääsen tän revualta pois, jos tää kaatuu. No, se on helppo ratkaista. Otat rievu auki. Joo. Sitäkään ei vitti tehdä. Mut onhan se sehän repee varmaan auki. Niin. Tarroista siis. Niin kyllä. Kyllä sen verran massaa tässä on, mikä keikattaisi. Tämä on sinänsä kiva, kun tämä on ihan tuntematon niin. Minulle tämä oja. Kanava siis. Kanava. Lesäkokkin kanava. No Kangasniemi ja nyt mennään Vitostietä. Vitostie ali. Joo. Mikkeli Kangasniemi. Tai Mikkeli Jyväskylä. Joo. Siinä on vanha silta, katsotaan. Joo. Mä oon jänskyttänyt oikein. Pitääks mennä ton kiven tuolta vasemmalta puolelta? Vai toin töysten? Siinä on kunnon mäki. Tämä on joutsenia. Onpa hieno. Tässä nämä voi jarrutella.
Ei mitään vaikeaa. Ei mitään hätää. Tuliko vettä sisään? Ei oikein. On tässä tämmönen kuilipaikka. Joo, akanvirta tai mikäli ei. Hei, mäpäs kokeilen tuohon vastavirtaan. No. Ei tossa ollut oikein. Ei niinku mitään. Niin, aivan. Mä kuvittelin paljon pahemmaksi. Eikö se isoski semmonen, se vaan niinku, se meni vaan meni. Vaan siitä. Niin. Pikku erämaa joki, mihin tultiin melomaan. Ei näy missään mitään liikennettä. Eikä asutusta. Ei. Korvatulpat, niin ei kuule tuota autotien ääntä. Tuo kivi! Ei ota kiinni tuo. Oho! Miten me en tuota nähnyt? Kattelin vaan maisemia. Se oli niin iso. Eikö siinä tullut kato mitään erityistä tuommoista kuohuakaan? Jaha. Loppukuohut. No joo, hyvät. Joo, oikein kiva. Kyllä. Semmonen varmaan, kato! Tää on semmonen lepopaikka! Tule tänne! Et tainnut tulla! Se on varmaan sama kohta tässä. Oh. Oi hitto, kotki melaa. En mä pääse niihin. Oi yksinäs. Thank you.
siinä. Tässä on vähän oli. Oli vähän semmoinen. Sen näkee tosta. Näkee tosta. Joo. On takana varmaan on tonne. Menin ohi. Siinä on kivi. Joo. Tässä tuli lämmin tähän. Joo, niin joo. Vähän liikaa päällä. Hauskaa. Kyllä. Sitten saavuttiin. Mikäs tää oli tuo? Kuulaahan tää on. Kuulaahan. Mikäs selkä tää nyt oli? Vuojaselkä. Mikä? Ei tää vuojaselkä. Mä en muista. Noin. Mikäs oli yhteenveto nyt tämmöisestä koskivaelluksesta? Siis hiton kätevä tämmöinen täällä on. Niin just tämmösen, että tässä olisi vielä ollut rinkat ja kaikki matkassa. Niin, no et, olisi tää nää kosket olisi mennyt kyllä ihan, ihan siis, rinkakin niin. Tuossa niin ihan hyvin. Kunhan olisi vesitiivis rinkka tai pakattu silleen, että ei haittaa vaikka kasvaa. Niin. Olisi saattanut jopa mennä tasapainoisemmin niinku keula sit siinä. Tultiinko me tuolta vielä ton punaisenkin takaa? Tultiin. Siis tässä on tää eka mökki, sit on toinen mökki, sit tuolla on tommonen punainen mökki ja toi niemi, niin sen takaa vielä. Joo. Ja satamaa ei näy missä. Kivihän se on. Siinähän oli ihan melontapätkää tuossa joelta sitten tänne. Aha, mites tällaisella paatilla tullaan laituriin. Leputtajat. Onko sulla leputtajat mukana? Ei oo. Ei ole. Niin siinä koskella. Oliko helpoin mennä tohon rantaan? Ja... ei näin. Tässä vielä kerkii. Tässä täällä on loppu huipana. Tässä kerkii vaikka mulimaan. Vielä kun tässä on jo jäykistymässä.
Lämmin tuli. Tämä on ton verran. Niin tuli vaan vettä. Paljonhan siellä on litra? Ei tuolla litra vettä. Ja kuinka paljon on tullut melasta? Niin. Kato on täällä. Mistä lie tuli? On se kiva, kun tuolla pohjoisessa käy tuohon makaamaan. Niin. Levyttämään vähän. Kyllä. Pitäähän sinne backrattin heittäytymisalustana olla. Kyllä. Pitäisikö nää nyt tässä laittaa tyhjäksi vai? Sitten toisinpäin vielä. Ei siinä on mitään. Ei niin mitään. Ja roskia tästä laiturilta. Joo. On kätevä. Mitäkö sieltä? Ei se enää varmaan. Hei, siitä tippuu joku valkea osa. Me just huomasin, että ihan hyvä, ettei tippunut tonne veteen. Hyvä, ettei tippunut veteen. Huomasin, että tässä pussissa just näitä ylimääräisiä kaikki roikutin käessä. Joo.